käsittelyssä Smith & Nephew Wound Club Online. Haluatko saada lisää tietoa tietystä haavaindikaatiosta? Tule mukaan ja tilaa videoita päivittäisistä käytännön aiheista. Wound Club Online on sarja ilmaisia 5 ja 15 minuutin videoita, jotka kattavat haavanhoidon keskeiset alueet. Opi asiantuntijoilta ja päivitä osaamistasi tärkeimmistä haavanhoitoon liittyvistä aiheista. Koulutus vain 15 minuutissa. Osallistumistodistus videon jälkeen. Katso ja jaa tänään! Löydät meidät Smith & Nephew YouTube-kanavalta.